Ollaan tässä Viipurin lähellä tultu tekemään pieni muistopätkä erästä traagisesta tapahtumasta. Kyseessä on siis lähellä tienhaartaa oleva mystinen linnoiterakennelma. Ja asia miksi me tultiin, niin Tormas kertoo siitä lisää. Toverimme kokonaan tuli tuolta kaatuen tähän paikkaan. Jossa paljastamme hänelle muistomerkin. Muistomerkin nimi olkoon Eläkööt kaatunut. Hyvin kaaduttu kyllä. Minä näin. Ja 2 sekunnin hiljainen hetki kaatuneelle mopolle. Joo. 1, 2. Siihen hän kaatuu.